Jos mä pyyhkäisin tänään päälle. Tää näyttää kivalta. Okei, mä testaan tätä päälle. Tää on kyllä tosi näyttöä, mutta nämä housut ei sovi tähän, joten mä katson vielä housut. Nää näyttää kivalta, joo. Nää näyttää kivalta. Nää näyttää niin hyvältä. Mä haluan nähdä, miltä tää näyttää hiukset auki. Mä tykkäsin enemmän, kun saa hiukset kiinni. Mä näytän niin hyvältä. Sä näytät ihan Billie Eilishilta. Voidaanko me laittaa jotain musiikkia? Joo. Voidaanko jotain toista? Okei. Ihan sama, ei sit kuunnella. Hei, pitäis mennä nyt kouluun. Mä en ole valmis ees. Joo. Ai niin, korvikset. Mä tuun ihan kohtaa. Niin, tulen jo. Ai. Joo. Joo. Panda. Puhelin. Joo, mä tuun. Mä oon tylsä. Mä menen pelaa Simsia. Mä haluan tuon lisärin. Iskä, onko sulla rahaa? Mulla on kuuma, onks sulla? Ei, älä pistä sitä päälle. Mä tuun tähän iteen.